teknologia ja tekoäly on työkalu. Ja jos et sä tiedä, mitä sä rakennat niillä työkaluilla, niin niiden käyttö on monesti vähän turhaa. Se on turha kustannus ja se on ajan hukkaa. Että se on niin kuin sanoin, nurinkurista. Että yrityksillähän täytyy olla tarina, visio, arvot, ääni, brändi. Että ei se tekoäly tee sen yrityksen puolesta mitenkään visionääristä sisältöä. Että kyllähän se näkemys täytyy tulla sieltä yrityksestä tai yrityksen vaikka työntekijöiltä tai asiantuntijoilta, koska ihmiset haluaa kuitenkin lähtökohtaisesti niin kuin olla ihmisten kanssa tekemisissä, eikä ei me haluta lukea mitään tekoälytekstiä. Ja näissä asioissa minä haluan auttaa minun asiakkaita tämän minun uuden sisällöntuotannon palvelun kautta, että minä haluan tarjota sitä avoimetkäteen sisällöntuotantoa, jossa me pystytään yhdistämään sen yrityksen persoonallisuus ja näkemys ja sitten kuitenkin säästää aikaa ja tehdä kustannustehokasta markkinointia tekoälyn vaikka videoeditoinnin avulla.